Mä oon Elisa ja tervetuloa hitaammin hulluksi päiväkahveille. Miten sulla menee? Onko sulla alkanut jo psykosomaattiset oireet niin kuin mulla? Mä huomasin eilen illalla, että täysin vastoin odotuksia mulla rupesi sydän hakkaamaan ja mä oon tässä itkeskellyt jo pari päivää. Mä en todellakaan odottanut, että näin tapahtuisi mulle. Näin sen ja puolivalaistunut joogalentäjä kuin mäkin oon. Ja mulla on kaikki maailman tuki ja apu tarjolla, mitä mä vaan ikinä keksin haluta. Niin mä en oo välttynyt siltä, että tää on alkanut jotenkin vaikuttaa muhun aika voimakkaasti. Tää on muuttunut elämäntilanne ja se, että kaikki on niin epävakaata tällä hetkellä. Mulla on myös yksi kaveri, joka ei pysty esimerkiksi syömään tällä hetkellä. Ottaa niin koville. Onko sulla ollut oireita? Mä ajattelin tänään puhua vähän siitä, miten eri tavoilla, vaikka me suhtaudutaan maailmaan niin kuin introvertit ja ekstrovertit vähän eri tavoilla ja meillä on erilaisia tarpeita, että miten yhtä pulassa me ollaan kaikki itse asiassa. Tää kävi ilmi, kun mä jututin mun ystävää, joka on ekstrovertti, ja pohdin sitä, että kun mä oon tässä leveillyt, että mähän elän siis tällaista pandemiaystävällistä elämäntapaa anyway, ja siltikin tää tilanne aiheuttaa mulle päävaivaa. Lähetään nyt vaikka siitä, että introverttina tai ambiverttina mua ei paljon hetkauta, että ei oo niinku laajasti ihmisten seuraa tarjolla. Totta kai mä tarvin nämä vakikontaktit, mutta tavallaan niin kuin se ei aiheuta mulle sitä ongelmaa. Mulle ihmisenä, joka tarvii paljon yksinoloa palautuakseen, niin se, että ollaan perheen kanssa 24/7 yhdessä, on itse asiassa kuormittava tekijä. Eli mun täytyy löytää keinoja ottaa omaa aikaa, ja mä oon siitä onnekas, että mulla on ateljee, mihin mä voin vetäytyä ja lähteä vaikka lenkille. Onneksi päästään vielä ulos. Ja luultavaa tietysti onkin, että kun nämä rajoitustoimenpiteet puree näin hienosti, niin toivotaan, että meille ei tule mitään ulkona liikkumiskieltoja, niin kuin tuolla Euroopassa on tullut. Mutta sitten mä juttelin ja kuuntelin mielenkiinnolla tämän mun ekstrovertti-ystävän kommenttia siitä, että miten tämä tilanne kuormittaa häntä, kun hän taas kaipaa sitä ihmiskontaktia. Ja hän on ihan kauhean kiitollinen, kun appivanhemmat pystyy käymään siellä heidän karanteenipaikassa, tuomassa vähän siihen perhekuplaan niin kuin uutta eloa. Että näin meillä on eri tarpeet ja silti voidaan samassa tilanteessa kuormittua aivan eri tavalla. Kun mä mietin sitä tilannetta vaikka, että tässä alkaa nyt läheisten naama ärsyttää ilman, että niillä on mitään osuutta siitä. Että mulla on päänsisäisiä kiireitä ja stressiä, jolla ei välttämättä ole mitään tekemistä tämän ulkoisen olosuhteen kanssa. Meillä on oikein pieni keittiö ja silloin kun mä teen siellä ruokaa, niin mä oon sellainen tehotyttö, että mun tielle kun tulee, niin siinä voi saada puurokauhasta aika äkkiä kupoliinsa. Jos tunkee sinne ja tää tilanne on käynyt nyt parin kertaan puolison kanssa ja tästä on nyt käyty keskustelua, että kun toinen tulee sinne hyvää tarkoittaa vaan, että tässä ei ole ihan muina miehinä iltapalaa ajattelin ottaa, niin mä oon siellä niinku puukkokourassa, että tänne ei tule kukaan. Että tavallaan niinku mietin sitä, että minkälaiset eri tarpeet mulla ei tällä hetkellä tyydyty. Ja mun ei ole tarkoitus siis nyt käsitellä tässä sitä, että millä tavoilla tää niinku kuormittaa, niin totta kai mun täytyy avata se, että mikä mua tässä kuormittaa. Mä en tiedä, voihan se olla, että suakin saattaa kuormittaa samat asiat, mutta mä pääsin kiinni sellaisesta tarpeesta, jota mä en osannut odottaa. Että kun mä oon päivät pitkät, teen niinku velvoitteita ja vastaan vaikka lasten tarpeisiin, totta kai mä tyydytän omiakin tarpeita, ei niin, että mä ohittaisin itteni vaan koko ajan, ei tietenkään. Mutta mä vaan mietin sitä, että on semmoisessa niinku vastuun ja antamisen tilassa suurimman osan vuorokaudesta. Ja mistä sitten voi niinku itse ammentaa voimaa, kun on rajatut mahdollisuudet viettää vaikka puolison kanssa kahdenkeskistä aikaa, että kävisi vaikka laittaisi lapset jollekin hoitoon ja lähtisi kahville ja olisi pariskunta. Mä tajusin, että ei hyvänen aika, että
että vaikka meilläkin on niin kuin läheistä ja hellää niin kuin koko ajan perheessä, niin tavallaan mun piti ottaa mun miehen kanssa puheeksi ihan varta vasten, että tiedäksä, nyt mä tarvin nyt hellyyttä. Ja se oli jotenkin ihana tilanne tavallaan, että molemmat vaan laski niin kuin, otettiin silmälasit pois päästä ja puhelimet sivuun ja hetken vaan halattiin. Ihan vaan halattiin. Että sen ei tarvi olla sen monimutkaisempaa. Mutta tarvii semmoista niin kuin tankkaamista jollain tavalla. Että se niin kuin läheisyyden ja erillisyyden dilemma on tässä nyt niin kuin käsin kosketeltava. Että kun tuntuu, että tekisi mieli juosta vaan sinne omalle studiolle maalaamaan ja olemaan yksin ja olla sille, että älkää tarvitko multa mitään. Että mä en halua nyt antaa mitään kellekään. Ja toisaalta sitten taas on niin kuin jotenkin vaikea hahmottaa sitä, että hetkinen, että se, että kun on koko ajan toisten käytettävissä, että sit pitää saada tankatakin jostain. Ja mä mietin sitä, että ainahan mullakaan ei ollut kumppania, kehen tukeutua. Että miten osoittaa sitä hellyyttä ja huolenpitoa niin kuin itseä kohtaan. Mutta kyllä se niin kuin eskapismin puolelle menee, mutta et kaikki apu, mikä on tarjolla. Mä esimerkiksi tukeudun paljon ystäviin ja mä pidän, niin kuin, joku lämmin suihkukin saattaa olla tai ihana iltakävely, nyt kun kevät on näin ihana, niin sellaista itsen hemmottelua, että se pitää olla niin kuin tietoinen valinta, että nyt mä en niin kuin piiskaa ja ruoski itteeni ja suorita tätä tilannetta, vaan että mä käyn ammentamassa jostain, mistä se voi olla vaikka miten pieni asia, mutta sillä on suuri merkitys. Ja mä juttelin eilen mun oikein vanhan ystävän kanssa ja se kysyikin multa, että mistä sä ammennat voimaa ja toivoa tässä tilanteessa. Ja mun yksi näkökulma on siis se, että yksi mikä auttaa mua on siis se, että mä oon mennyt paljon vaikeimmista tilanteista läpi. Mulla on kasvanut semmoinen resilienssi, että tuntuu, että tää niinku ainakin niinku ajatuksen tasolla on paljon relampi tilanne kuin missä mä oon ollut vaikka aikaisemmin. Niin se on yksi. Ja tavallaan tieto siitä, että tää ei todennäköisesti aivan loputtomiin kestä, niin sekin auttaa. Mutta aivan avainasemassa on se, että mun aivan järkyttävän massiivisen mastodonttisen kokoinen oppitunti on siis se, että mun täytyy luovuttaa mun vaatimuksista, jotka koskee mua itseä. Että mä elän valitettavasti päässäni jotain ideaalielämää, jotain sellaista, on luonut semmoisen sabluunan, mihin mun pitäisi ihmisenä mahtua, että mä voisin olla jotenkin tyytyväinen itteeni. Ja sit kun mä en täytä sitä ideaalia, niin sitten mä koen stressiä. Ja se tekee tosi tiukkaa. Ja nyt kun tässä on niin mennyt pari päivää jo silleen, että niin kuin lapset itkee ja minä itken ja itken vaikka kenelle. Niin nythän mä voisin vaikka itkeä tässä sulle. Saakeli sentään. Että mä en oo niin rento kuin mä toivoisin, että mä voisin olla. Mutta mä luulen, että kun mä oon nähnyt ihmisiä, jotka on tosi rentoja, niin ne ei välttämättä oo ollut syntyjään kaikkein rennoimpia, vaan ne on käynyt niinku jonkun kivun läpi ja ne on niinku vedetty sellaisten köljen alta, että niitä ei paljon napostele enää. Että mullakin on toivoa, että mä saatan silleen niin kuin tavallaan luontoni tai vaistoni vastaisesti löytää elämään semmoisen rentouden, kunhan mä saan tarpeekseni tästä saakelin takakireestä itteni piinaamisesta. Joo. Mä halusin tai lanseerasin viime viikolla ajatuksen siitä, että mä haluan joka hitaammin hulluksi sessio päiväkahvin härdellissä jakaa jonkun kappaleen sun kanssa, musiikkikappaleen. Ja tänään biisiksi valikoitu Kauko Röyhkän Väärässä filmissä -biisi. Mä linkitän sen tämän videon yhteyteen.
yhteyteen tähän, sä voit kuunnella sen joko YouTubesta tai sitten Spotifysta. Se on ikiaikojen suosikkikappale mulla. Ja silloin siinä on ihanat sanat ja ihana melodia. Toivottavasti tykkäät siitä. Sä voit kommentoida vaikka tuonne kommenttikenttään. Sitten mä pyytäisin sulta sellaista, että jos toivot, että Hitaammin hulluksi sisältöä jakelen täältä kotisohvalta käsin, että jos on joku semmoinen teema tai aihe, mitä sä toivoisit, että mä ottaisin esiin, niin kirjoita tuonne kommenttikenttään. Saa toivoa ihan mitä vaan. Täältä tulee ihan mitä vaan. Ja tää tallenne tulee myös mun YouTube-kanavalle Elisa Tuisku. Ja Instagramista sä löydät mut tililtä Elisa Tuisku, missä on taide. Ja sitten Hitaammin hulluksi sisällöt on Tuisku Elisa tilillä. Mutta mä toivon, että sun loppupäivä on ihana. Ja toivottavasti päiväkahvit virkisti tai saatoin tarjota vertaistukea. Jatketaan keskustelua kommenttikentässä ja nähdään pian taas. Moikka!